Hei, olen Annika ja ihan pietarsaarelainen. Hain Miss Model Pietarsaareen, kun haluan lisää kokemusta. Moi, minä olen Emmi Tampereelta ja osallistun Miss Model Pietarsaareen, koska haluan toimia esikuvana kaikille ihmisille ulkoisista seikoista riippumatta ja kehittää itseäni mallina eteenpäin. Hej, jag heter Ella och jag är från Larsmo och jag sökt in till Miss Model Pietarsaari för att få uppnå mina drömmar om att bli modell. Hej, jag heter Alice Manström och jag är med i Miss Model Pietarsaari 2023 för att jag vill ha mera modellträning. Heippa, mun nimi on Saija ja mä osallistuin Miss Model Pietarsaari-kilpailuun sen takia, että saisin lisää kokemusta. Hei, mun nimi on Mira, mä olen Pietarsaaresta kotoisin ja mä osallistuin tähän Miss Model Pietarsaari-kilpailuun, että mä saisin lisää kokemusta ja itsevarmuutta lavaesiintymiseen ja mun sukulaiset sai mut osallistumaan tähän myös.